Mä oon toimittajaperheen Vesa. Ja mun koko elämäni ja lapsuuteni on ollut niin kuin juttujen tekoa ja ajankohtaisista asioista ja politiikasta ja muuta. Että, ja sitten kun 90-luvulla mä olin sitten myöskin Ylen ohjelma-avustajana ja mä seurasin ja sain äitini kautta niin kuin seurata sitä hyvinkin traagista aikaa 90-luvulla lähellä, kun Suomessa ajettiin journalismi alas. Ja Reuters ja AP ja nämä uutistoimistot otti niin kuin sen, mikä oli ennen niin kuin suomalaisten journalistien kädessä, niin se ulkoistettiin näille agendatuuteille. Kyseenalaistakaa. Mun mielestä se totuusliikkeen aina sieltä 2000-luvun alusta niin on se, että esitetään kysymyksiä ja vaaditaan vastauksia. Jos ei niitä vastauksia rupea kuulumaan, niin sitten epäillään ja suuresti. Tervetuloa podcastiini. Nimeni on Mikko Kemppi ja tämän podcastin koko idea on ollut päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syöväreihin. Ja nyt avaan sinulle ovet päästä sukeltamaan vieläkin syvemmälle monien vieraiden mieliin. Tue podcastia liittymällä uuteen sisäpiiriyhteisöön ja videoalustaan. Sisäpiiristä löytyy bonusmateriaaleja ja jaksoja, joita pääset heti liittyessäsi katsomaan. Sisäpiiriin kuuluu oma Telegram-chat ja paljon muuta. Linkki löytyy alapuolelta. Tervetuloa mukaan. Aloitetaan. Jees, Kemppi podcastissa tällä kertaa vieraana Janus Putkonen. Ihan ensimmäiseksi oikein paljon tervetuloa. Kiitoksia paljon. Kiitoksia paljon kutsusta näin historiallisella hetkellä. Niin, siis no ihan alkuun voisi ihan kysyä vaan tunnelmat sieltä, että nyt eletään maanantaita 21.2.2022, niin just ennen kuin painettiin rekki päälle, niin sä kerroit tunnelmista, niin kerro hieman mitkä tunnelmat ja minkälaiset tapahtumat siellä on meneillä. Joo, siis nythän täällä on, tää on tämmöisen suuren geopoliittisen tulivuoren purkauksen, vähän semmoista suuren urheilujuhlan tuntua. Tänne tulee todella raakoja terroripommituksia tuolta Ukrainan linjoista, osuu tuonne keskelle kaupunkiin. Mulla just silmissä pyörii tuossa oikealle, niin ihan tuohon keskustaan on tullut tykistöosuma ja siellä on ainakin yksi auto on räjähtänyt ja niitä kuuluu nyt tässä koko ajan. Mä olin äsken tuolla paikallisen siis päätelevisiokanavan haastattelussa tunnin verran kommentoimassa tätä tilannetta ja keskusteltiin tästä ylipäänsä, että mitä on tapahtumassa, mutta nythän täällä kaikki odottaa sitä Putinin päätöstä siitä, että tunnustetaanko kansantasavallat ja jos se tunnustamispäätös tulee, niin kaikki on täällä tavallaan liipasimmalla ja odottaa, että mikä on Putinin sitten lopullinen ratkaisu tähän kysymykseen. Ja ihan selkeästi nähdään, että Ukraina on todella hermostunut tästä tilanteesta. Ne ampuu raskailla tykistöllä läpi linjan. Että tuolla tankkien taistelu on käynnissä Gorlovkan ulkopuolella. Että siellä on panssariprikaatit ottaa nyt yhteen ja sitten siellä on eteläisellä rintamalohkolla Donetskissa, niin siellä on raskaat rakettiaseet ampuu toisiaan. Tämä on todella niin kuin voimakas sodan tilanne ja milloin tahansa voi periaatteessa tämä toimisto räjähtää taivaan tuuliin. Tästä ei matkaa tuolle räjähdyspaikalle, minkä videokuva mä nyt silmissäni näen, niin ei ole kyllä kuin alle kilometri. Tämä on kaikki niin kuin sitä tulialuetta mä oon itse niin kuin rauhallisin mielin sen suhteen, että tässä tämän 8 vuoden mittaisen sodan eletään semmoista niin kuin sivunkäännön hetkeä, että Venäjä on ihan selkeästi pakotettu ottamaan kanta tähän tilanteeseen ja se Venäjän intervention jättämättä tekeminen lännen toivomalla tavalla viime tiistaina tai keskiviikkona aiheutti sen, että Ukrainan joukot on siitä lähtien provosoinut todella aggressiivisesti kello 06.06 torstaista lähtien. On tullut murkulaa koko tuon rintamalinjan pituudelta ja ne on rikkonut myöskin sitten kaikki mahdolliset punaiset, niin sanotut punaiset linjat ja myöskin jopa hyökännyt Venäjän alueelle. Että sinne on nyt ainakin 3 tykistöiskua ammuttu Venäjän puolelle Ukrainan joukkojen toimesta ja sitten jalkaväen hyökkäys, joka torjuttiin, jossa 5 Ukrainan sotilasta tänään kuoli. Eli tämä on niin kuin nämä natsipataljoonat, mitkä täällä on tätä sotaa ylläpitänyt, on saanut aivan mielivaltaisia provokaatiokäskyjä torstai yönä ja niitä on täällä sitten todistettu. Mutta mä väitän, että tämä on suurin virhe, mitä länsi on tehnyt ja jos ne jotain
2014 vallankaappauksella meinasi saavuttaa, niin se on kaikki valumassa nyt hiekkaan. No joo, hei, mennään tuohon vallankaappaukseen ihmeessä. Mä ajattelin tästä kysyä tästä ihan suoraan sulta. Yle tässä Konvoi-artikkelin yhteydessä kirjoittaa, että informaatiosotaa Venäjän puolesta käyvä Janus Putkonen jakaa neuvoja mielenosoitusta varten. Niin miten sä nyt näet tämän tilanteen niin kuin tältä osin, että näetkö sä itse, että teetkö sä informaatiosotaa Venäjän puolesta? Munhan ei koskaan ole anneta vastata, eikä multa kysytä mitään, eikä mitään todistetakaan myöskin. Nämähän on ihan täysin tuulesta temmattuja sotapropagandan valheita. Se mikä länsimedia ja Suomen valtamedia on jättänyt tekemättä jo sieltä vuodesta 2014 saakka, on se, että ne ei tehnyt sitä sen vallankaappauksen luonnetta, mikä Euromaidanina alkoi, ja sitten oikeistosektorin militanttien aseistettuna vallankaappauksena. Se esitettiin jonain demokratiaa, mikä ihmeellinen, kansannousuna, mutta sehän oli orkestroitu ja hyvin voimakkaasti tämmöinen militanttien vallankaappaus. Ja sitten nämä antimaidan liikkeet, eli nämä kansanliikkeet, joita voi verrata just tämmöiseen rokotepakkojen vastaiseen konvoiliikkeeseen, eli näiden Donbassin alueen, erityisesti Donetskin, Luganskin ja Krimin alueen antimaidan liikkeet, jotka oli reaktio siihen niihin tapahtumiin helmikuussa 2014 Maidanilla, ne on vaiettu ja niistä ei koskaan kerrottu suomalaisille sitä, että mitä täällä on oikeasti tapahtunut. Ja luonnollisesti se on sääli ja se on hirvittävä niin kuin rikosjournalismia vastaan, ettei sodan todellista luonnetta haluta kertoa. Että täällähän se narratiivi, minkä länsimedia on ottanut tässä Ukrainan sisällissodassa, on se, että tämä olisi jollain tavalla Venäjän ja Ukrainan välinen asia. Ja ne on niin kuin kokonaan sivuuttanut sen viiden miljoonan donbassilaisen olemassaolon ja äänen ja yhdessä ryhtymisen siihen antimaidan liikkeeseen, josta sitten syntyi tämä kansanäänestys itsenäistymisestä ja irtautumisesta Kiovan yhteydestä, ihan niin kuin Krimilläkin. Mutta sehän on donbassilainen liike, se on Venäjää, siellä on mitään tekemistä Venäjän kanssa. Ja se on kansanliike, joka tyranniaa vastaan nousi ja sitä nimenomaan sitä Venäjän vastaista, venäläisvastaista oikeistosektorin niitä militantteja. Niiltähän nämä paikalliset alkoi torjumaan niiden invaasioita. Et jos katsotaan, että ketkä teki Maidanin vallankaappauksen fyysisesti, niin sehän tapahtui lännen tuella, mutta sinne tähän oikeistosektoriin värvättiin ultria, jotka on jalkapallohuligaaneja, näiden oligarkkien omistamien jalkapalloseurojen semmoinen äärimmäinen aines. Ja niistä rakennettiin nämä militanttijoukot Maidanille, jotka sitten suoritti sen varsinaisen vallankaappauksen. Ja niistä samoista porukoista, näistä oikeistosektorin militanteista, sitten koottiin nämä oligarkkien rahoittamat Dnieper, Azov ja muut. Nämä niin sanotun, sitten myöhemmin niistä koottiin sitten kansalliskaarti, ja sillä annettiin nimi kansalliskaarti, ne virallistettiin jopa. Mutta nehän niin Ukraina oligarkia. Niin, siis ne on Igor Kolomoiski, Ahmetovin ja monien näiden ylikansallisesti operoivien ukrainalaisoligarkkien rahoittamia yksityisarmeijoita, ja ne on se joukko, jota täällä Donbassin kansanarmeija vastaan on nämä kaikki vuodet taistelu. Eli nyt pitää ymmärtää se, että Ukrainan armeija ja kansalliskaarti on kaksi ihan eri asiaa. Se kansalliskaarti on se väki ja se porukka, mikä on tämän provokaation tämän torstaista lähtien taas jälleen kerran tehnyt. Ja niin se on ollut kaikki nämä vuodet. Ja tämä palkka-armeija, joka tässä pitää yllä tätä Donbassin sisällissotaa, on rahoitettu ja tuettu Naton toimesta, se on tuettu IMF:n toimesta, sitä pyörittää nämä oligarkit, ne tekee paljon rahaa sillä sodankäynnillä, mutta mehän ollaan täällä vuodesta 2015 lähtien todistettu monta kertaa, kun Ukrainan armeija ja nämä natsipataljoonat sotii keskenään, eli ne ampuu toinen toisiaan, ja niissä on niin tosi suuri
ja niillä on ihan oma esikunta. Ei kansalliskaarti kuuntele, mitä Kiova sanoo. Ei niillä ole mitään respektiä Zelenskiin tai maan puolustusministeriin. Niillä on ihan oma agenda, ja se agenda on nimenomaan ylläpitää venäläisvastaista aggressiota ja sitä kautta käyttää sitä geopoliittisiin tarkoituksiin, juuri niin kuin nyt tapahtuu. Ja se, mikä nyt valtamedia jättämällä niin kuin nämä oleelliset faktat kertomatta suomalaisille, niin on harhaanjohdettu määrätietoisesti niin, että nyt kun nämä asiat on todella niin kuin liipasimella ja me kaikki odotetaan Putinin ratkaisua näiden tasavaltojen tunnustamisesta itsenäisinä tasavaltoina, niin Suomessahan on luotu kuva, tämmöinen propagandistinen kuva, ettei näitä oikeasti mukaan jotenkin olisi olemassa. Mutta näähän on, täällä asuu 5 miljoonaa ihmistä ja nämä on ihan aitoja oikeita valtioita, jolloin kaikki valtiolliset instituutiot, ministeriöt, kaikki, ne on kaikki donbassilaisten hallinnassa olevia instituutioita. Toki Venäjä on tukenut ensimmäisen Minskin sopimuksen allekirjoittamisesta lähtien tasavaltoja poliittisesti, taloudellisesti ja humanitaarisesti, eli syyskuusta 2014 saakka. Mutta se, että länsi niin kuin pyrkii unohduttamaan näiden tasavaltojen voiman, roolin ja aseman tässä geopoliittisessa kentässä, niin se on se aikamme suurin valhe ja jopa vaarassa aiheuttaa kolmannen maailmansodan, koska ihmiset ei tajua sitä, ettei Venäjällä ole tällä mitään tekemistä. Venäjä on tässä sivusta seuraaja ja on ollut aina näihin päiviin saakka. Se kansanliikkeen sivuuttaminen, ihan sama kuin niin tämän konvoiliikkeen kanssa, niin näiden kansanliikkeiden mustamaalaaminen, alasajaminen, leimaaminen, tuhoaminen, koska se ei ole heidän suunnitelmissa. He ei pysty hallitsemaan kansanliikkeitä. Sen takia se on suurin uhka tyrannioille. Ja sen takia Donbas on suurin uhka lännelle, koska tämä on aseistettu kansannousu Maidania vastaan ja sitä lännen interventiota 2014 Ukrainan tapahtumiin. Nämä on isoja juttuja. Ja mitä mä voin tässä sanoa on se, että ainoa ratkaisu, millä me saadaan nyt tämä hyvinkin jännittynyt tilanne, no just ne natsipataljoonat, mitkä meitä nyt pommittaa tänä iltana ja tänä yönä ja mitkä on torstaista lähtien, niin nyt on viimeinen hetki Ukrainan armeijalle vaientaa tuo hullu porukka, vaientaa nuo ultrat, vaientaa nuo natsipataljoonat ja neuvotella Venäjän kanssa tämä asia ennen kuin Venäjän tekee sotilaallisen intervention, koska nyt ne natsipataljoonat ajaa Ukrainan suoraan tuhoon. Ja mä olen itse ollut rintamalla, olin perjantaina siellä, juttelen komentajien kanssa, juttelen kaikkien kanssa, niin mä tiedän sen, että ukrainalaiset on peloissaan. Ja ne sotilaat varsinkin on peloissaan. Ne saa aivan mielivaltaisia taistelukäskyjä tällä hetkellä. Niin siellä on ollut paljon niin kuin tilanteita nyt näiden kuluneiden päivien aikana, että ne on saanut tulenavauskäskyjä, mutta ne on ampunut vain tyhjiä peltoja. Semmoisia paikkoja, missä ei varmasti ole kukaan eikä kukaan kuole. Mutta kun ne saa käskyn avata tulta, niin ne ei silti halua vahingoittaa. No minkä takia ne ei halua vahingoittaa? Sen takia, kun ne tietää, että se on aivan mieletöntä. Ja ne pelkää sitä, että mitä se tulee tuomaan tullessaan. Ja syytä onkin. Miten mennään, tuossa oli monta erittäin mielenkiintoista pointtia, mitkä toit esille, mihin voidaan tarttua, mutta ihan vaan tämmöisenä niin kuin ajatuksena, että niille, jotka ei tunne sun, vaikka niin kuin minä, en tunne sun tarinaa niin hyvin, niin miten sä oot päätynyt sitten Ukrainaan ja sinne, että mistä tää on niin kuin sulla lähtenyt, että mikä on sun tarinan kulku nyt siellä, että sä oot päätynyt sinne nyt? No mähän silloin tein verkkomediaa. Käynnistin verkkomedian 2010-2011 niin valtamedian haastavan uutisvälineen, ja siitä tuli tosi suosittu, ja mä tein sitä monta vuotta, ja kirjoitin paljon näistä tapahtumista, sekä tästä värivallankumouksen, eli Euromaidanin ajoista, ja seurasin siitä, ja mä niin kuin tein päivittäisuutisseurantaa, ja sitten mä sain mahdollisuuden lähteä Kiovaan heti silloin helmi-maaliskuun vaihteessa, kun se
tuota, heti tämän oikeastaan tämän Vaidan vallankaappauksen jälkeen. Ja mä olin viikon verran Kiovassa ja tapasin Maidanin johtoa, sotilasjohtoa ja poliittista johtoa. Ja mulla oli todella antoisat ja mielenkiintoiset keskustelut siellä niin kuin näiden ukrainalaisten patriottien kanssa. Koska siinähän kävi sillä tavalla, että Kiovassa on tapahtu 3 eri Maidania. Se ensimmäinen Maidan oli tämä Soros-rahoitteinen tämmöinen pro-demokratia ja värivallankumous Maidani, mikä alkoi silloin marraskuussa 2013. Sitten ne kokosi siitä joulukuun aikana ja joulutammikuun aikana tämän oikeistosektorin ja teki siitä niin kuin militanttiliikkeen. Ja sitten se otti vallan Euromaidanista ja syntyi sitten Maidan vallankaappaus. No sitten kun tämä vallankaappaus tapahtui, niin Ukrainan patriootit koki niin kuin syvästi tulleensa petetyksi, kun nämä oligarkit, joita vastaan he niin kuin olivat ryhtyneet ja joita vastaan Maidan liike mainostettiin, eli korruption vastaisena ja muuta. Ja ne näki, että nämä samat oligarkit, joita vastaan he luulivat taistelevansa, ottikin kaikki hallituspaikat Yhdysvaltojen nimittämänä. Ja silloin syntyi 3. Maidan, ja ne heitti kaikki oikeistosektorin militantit ulos Maidanilta. Ja mä omin silmin näin, kuinka Ukrainan patriotit veti turpaan, siis fyysisesti turpaan, hakkas niitä oikeistosektorin tyyppejä, jotka yritti tulla Maidanille. Ja siinä vaiheessa suurin osa näistä oikeistosektorin militanteista oli jo lähetetty armeijan koulutuskeskuksiin, jotta ne lähetettäisiin itään Donbassiin pakottamaan niin kuin alueita, eli niin sanottu antiterroristioperaatio. Ja mulle selvisi kaikki nämä asiat, plus että mulle selvisi se, että, ja mä sain varoituksen noin 2 kuukautta ennen, että tuolla Odessassa tulee tapahtumaan todella suuri provokaatio. Ja nämä johtajat ties tämän pelikirjan hyvin voimakkaasti, ja siitähän tapahtui tämä joukkomurha siellä Odessassa sitten vappuna. Eli niin kuin ne irtisanoutu kaikesta tämmöisestä toiminnasta, ja ne taisteli niin kuin sitä vastaan, ja se jatkui se 3. Maidani kaikessa hiljaisuudessaan Kiovan keskustassa 2 kuukauden ajan. Ja sen kun mä ymmärsin sen, että mikä on se petos, mikä on se Maidanin niin kuin se todellinen ongelma, niin mua suuresti kiinnosti seurata sitä anti-Maidan liikettä ja sen voimistumista sitten Itä-Ukrainassa. Ja tietysti kun se Odessan tapahtuma varoitetusti tapahtui, niin mä olin ihan järkyttynyt, koska mä tajusin, että nämä äijät kertoi mulle kaiken totuuden ja 2 tunnin mittainen keskustelu. Ja se oli todella valaiseva. Se antoi mulle semmoista eksklusiivia informaatiota, mitä kellään länsimaalaisella ei muutoin ollut tarjolla. Ja se herätti mun kiinnostuksen nimenomaan siihen vastarintaan. Sitten mulle tuli 2015 avautu mahdollisuus toisen Minskin sopimuksen allekirjoittamisen jälkeen, niin tänne järjestettiin lehdistömatka. Siihen osallistui 30 toimittajaa yhteensä. Mä olin ensimmäisessä toimittajaryhmässä ja matkustin tänne sitten katsomaan itse omin silmin, että miltä Donbassi näyttää ja mitä täällä on tapahtunut. Ja olin täällä viikon verran silloin maaliskuun alussa 2015, eli vuosi sen Maidanin vierailun jälkeen. Ja sain huomata, että lännen valtamedia ei ole kertonut mitään totta. Kaikki ne asiat, mitä me vaihtoehtomediassa oltiin uutiseitu, piti paikkaansa. Ja mä myöskin ymmärsin paljon semmoisia asioita, että miten tätä niin kuin Donetskin ja Luganskin ja Donbassin kansaa, niin kuin miten tarvii apua, tarvii auttaa, olla informaatiosodassa. Ja nämä on täysin valmistautumattomia nämä alueet tällaiseen eskalaatioon. Ja ylipäänsä mä en ollut tavannut yhtään donbassilaista, joka olisi kesällä 2013 arvannut, että heidän kotejaan pommitetaan Ukrainan tykistöaseella seuraavana kesänä. Eli tämä tuli täysin yöstä koko tälle kansalle. Ja siihen ei ollut mitään niin kuin edellytykset. Sitten ne polkastiin nämä kansantasavallat pystyy hyvin niin kuin improvisoidusti
Ja mä koin niin vahvasti tarvetta auttaa näitä kansanliikkeitä niin siinä näiden nuorien tasavaltojen rakennusprosessissa. Ja mä tarjosin, mä juttelin silloin, kun mä ekan kerran olin, niin mä juttelin ulkoministerin kanssa ja ehdotin, että mitä se olisi, jos tuotin, niin saataisiin aikaan semmoinen kansainvälinen uutistoimisto ja koordinaatio, ja että mä voisin tulla tänne ja rupea tekemään työtä teidän kanssa. Ja, no sitten mä sain niin kuin poliittista tukea sille idealle. Se oli mun idea, mä sain sen idean. Mä muistan sen hetken, jolloin mä näin sen niin kuin tavallaan silmissäni. Ja sitten mä matkustin takaisin Moskovaan täältä ja sitten tapasin yhden sen venäläisen liikemiehen, joka mahdollisti sen ja niin kuin oli sen koordinoi tämän lehdistömatkan. Ja mä sille kerroin sitten Andreille, että mulla on tämmöinen idea, että mä juttelin siitä siellä ja ne piti ajatusta hyvänä. Ja hän niin kuin sanoi, että okei, että ruvetaan työstää tuota hommaa eteenpäin. Ja sitten mä lähdin takaisin kotiini Thaimaahan. Mähän asuin jo maanpaossa silloin Suomesta. Mä joudun lähteä silloin jo 2014. Niin poliittisen vainon takia veksi Suomesta ja niin kuin Iljakin, Janiskini Ilja samaan aikaan mehän jouduttiin kovaan hyökkäyksen kohteeksi Suomessa, niin on se, että sitten mä tein kirjalliset suunnitelmat, mä toimitin ne sille liikemiehelle ja se sai sitten jotenkin neuvoteltua sen asian niin kuin lähtökuoppiin ja se takasi ensimmäisen vuoden budjetin sille projektille. Ja sitten ei kuulunut mitään parin kuukauteen, ei yhtään mitään. Sitten yhtäkkiä tuli Moskovasta meili, että viikon päästä, että lentoliput on tässä ja matka Donbassiin alkaa. Ja sitten mä 15. heinäkuuta sitten sanoin hyvästi perheelleni Thaimaassa ja siitä alkoi mun sotamatka täällä Donbassissa. Ja sitten mut laitettiin suoraan informaatiosodan etulinjaan. Mulle annettiin tosi paljon vastuuta ja mulle osoitettiin toimistot Donetskin keskustasta ja mut liitettiin sitten tähän valtarakenteeseen. Ja mä rupesin sitten rakentamaan informaatiosodan puolustusta näille Donbassin tasavalloille. Ja 3 vuotta mä olin siinä sitten vastasin näiden tasavaltojen kansainvälisestä uutistyöstä ja informaatiosodan puolustuksesta. Okei, eli joku venäläinen mies rahoitti sitä, että sä pääsit Donbassiin tekemään, kenen puolesta, niin kuin, siis Donbassin puolesta, NS-informaatiosota? Silloin oli vähän semmoinen vaihtoehtoinen verkkomedian tyyppinen julkaisu, Eurooppa Objekti, mitä se tuotti saksan kielellä, ja hän on patriootti, ja hän niin kuin kerran juteltiin, niin sanoi, että mä voin vaihtaa mun Mersun vasta ensi vuonna, että se on saman verran se budjetti kuin mikä olisi menisi auton vaihdossa, että mä voin vaihtaa sen sitten vasta seuraavana vuonna. Ei siinä kuitenkaan mistään isoista rahoista puhuttu, enkä mä mitään rahan takia tänne koskaan tullutkaan. Mutta se meni mukavasti, se, niin kuin Andre teki sen oman velvollisuutensa ja lupauksensa piti. Mutta sitten mun tuli valinnan paikka, kun se ensimmäinen vuosi tuli täyteen. Ja sitten päämies Aleksandr Zaharchenko, joka on ehdottomasti niin kuin antiglobalistisen vastarinnan suurin sankari siis koskaan, jonka tiimissä mä sitten, niin hän sitten päätti, että Putkonenhan pysyy täällä, että hän ottaa suoraan tuota presidentin kansliaa mut niin kuin omiin hoiviin. Ja sitten mä olin 2 vuotta suoraan presidentin, että se oli mun lähin esimies, että sitten jatkoi sitä hommaa niin kimpassa tuon presidentin kanssa. Miten sitten, jos mennään vielä, ennen kuin mennään näihin nykyhetkin tapahtumiin vähän vielä enemmän, niin miten sitten, jos pitäisi mennä vielä hetkeksi vähän kauemmas taakse, eli miten te niin kuin, miten sä päädyit esimerkiksi perustamaan sen verkkomedian ja mikä sun historia niin kuin, vähän niin kuin ennen niiltä ajoilta on, että mistä sä sait tämmöisen idean perustaa ylipäätään verkkomedian ja miten se on niin kuin mennyt? Joo, mun äiti on yli 55 vuotta ajankohtaistoimittaja Yleisradiossa ja mä oon toimittajaperheen Vesa ja hän oli myöskin aktiivinen ammattiliittojournalisti ja varsinkin freelancerjournalistien kanssa. Ja mun koko elämäni ja lapsuuteni on ollut niin kuin juttujen tekoa ja ajankohtaisista asioista ja politiikasta ja muuta, että se siinä niin kuin, ja sitten kun 90-luvulla mä olin sitten tuolla
myöskin Ylen ohjelma-avustajana ja muuta, mutta mä seurasin ja sain äitini kautta niin kun seurata sitä hyvinkin traagista aikaa 90-luvulla lähellä, kun Suomessa ajettiin journalismi alas, kun sanotaan, että Karpolla ei ollut enää asiaa. Että kun se niin kuin suomalainen Ylen kesäkadun toimitus lakkautettiin ja Reuters ja AP ja nämä uutistoimistot otti niin kuin sen mikä oli ennen niin kuin suomalaisten journalistien kädessä, niin se ulkoistettiin näille agendatuuteille ja niin kuin toimittajuus kärsi niin kuin todella. Ja mun äiti oli sitten niin kuin siitä kauhuissaan siitä median keskittämisestä ja siitä tendenssistä, että ja se tendenssi millä se myytiin oli tuota niin kuin ammattipiireissä oli se, että ajankohtaisohjelmia kevennetään ja uutisia viihteellistetään. Eli lopetetaan puhumasta asioista niiden oikeilla nimillä, toisin sanoen. Ja se tää trendi niin kuin tuominen suomalaiseen mediaan niin aiheutti täydellisen journalismin tuhon ja sen tilanteen, missä me ollaan nykyään. Ja se tapahtui asteittain 90-luvulta ja sittenhän pahin hetkihän oli 2003, kun sitten ihan se myönnettiin valtamediassa silloin, että informaatiosota on alkanut ja silloinhan asetettiin voimaan tämä Donald Rumsfeldin Pentagonin tahdittama tämä tiekartta psykologisiin operaatioihin. Ja silloin kun Irakin hyökkäys käynnistyi, niin sehän oli journalismin loppu. Ja silloin mä suljin oman telkkarin niin kuin, ja siihen loppu. Mä olin niin raivoissani siitä, mihin kuraan suomalainen media oli ajautunut. Ja sitten meni vuosia siitä, että se tilanne mun mielestä vaan paheni. Ja mä olin teatteriohjaajana, mä oikeasti rakastin työtäni teatteriohjaajana ja meillä on aina ollut perheessä niin kuin esiintyvät taiteet ja mulla oli ravintola ja maatilaa ja kaikkea ja en mä niin kuin halunnut yhtään, mutta sitten mä jossain vaiheessa tajusin sen 2007, kun tämä iso geopoliittinen muutos alkoi niin kuin jyrisee, kun Venäjä alkoi tekemään niin kuin irtiottoa niin selkeästi maailman multipolarismin puolesta ja hegemoniaa vastaan ja syntyi tämä niin kuin nykyinen lännen ja idän välinen jako, jonka tulivuorena siis tämä Donbas nimenomaan on, niin mannerlaatat rupesi muodostumaan ja mä totesin, että jos ei nyt tätä joku rupeaa haastamaan niin tämän Yleisradion ja Hesarin uutisagendaa, ja sitä nykyisen mediapuuli, niin silloinhan se oli vielä Huoltovarmuuskeskuksella, me ajaudutaan täydelliseen sivistymättömyyteen, ja jonkun pitää, ja sitten mä jossain vaiheessa mä totesin, mä otin aika paljon sitten Alex Jonesin Infowarsin työskentelystä voimaa, koska se oli semmoinen, mulle, mä seurasin sitä jo siitä 9.11 totuusliikkeen alkuajoista lähtien ja mä jotenkin ajattelin, että kyllä tässä jonkunlainen suomalainen Alex Jones tarvitaan, että me saadaan niin kuin multipolarisoitua eli moninapaistettua suomalaista mediakenttää, mutta siitähän valtaapitäjät ei sitten tykännyt yhtään. Siitähän tämä koko mun leimaaminen ja muuta, eihän mulle anneta mitään sanan puheenvuoroa, mä omalla työlläni niin kuin lähdin monipuolistamaan suomalaista julkista keskustelua. Mä oon teatteriohjaaja. Mun mielestä uutisissa pitää olla draama. Mutta kun sieltä puuttuu kokonainen näyttelijä. Ja se oli niinku se mun mielestä se, että miten kaksi agendaa voi keskustella, jos ei siellä ole agendan edustajia. Niinku vastakkaisia. Ja mä positioin itteni, että mä haastan sen uutisagendan. Mä seuraan sitä, mä tunnen sen, mä tiedän miten se toimii. Ja mulla on kaikki se näin. Niin mä ajattelin, että se on mun, jos mä en sitä tee, niin kukaan ei sitä tee. Mutta sitten vaihtoehtomedian perustaminen Suomeen 2011, niin se oli, mun mielestä se oli just se juttu, mitä tarvittiin tehdä. Ja silloin tuli just nämä Facebookit ja ennen kaikkea Facebook, joka antoi hyvin hyvän platformin lähteä haastamaan sitä valtamedian konsensusta ja ensin mä tein verkkomedialla hyvää tulosta Facebookin kanssa ja sitten Ilja tuli ja räjäytti pankin
käyttämällä Facebookia. Sitten alkoi kaikki sensuuri. Ja nykyään eihän jollain jakamalla Facebookia saa enää yhtään mitään. Et se on, mutta silloin se oli vuodesta 2011 vuoteen 2014, niin Facebook oli vapaa. Ja se antoi meille paljon mahdollisuuksia lähteä haastamaan valtamediaa. Okei, vielä just tämmöisenä niin kuin mielenkiintoisena, että oliko joku kulminaatiopiste tavallaan, kun sä sanoit, että sä lähdit niin kuin poliittista vainoa pakoon Suomesta, niin kulminoutiko nämä tapahtumat johonkin tiettyyn niin kuin draaman kaareen, että mitkä oli ne viimeiset tavallaan tapahtumat, mitkä sitten johti siihen, että sä lähdit maan pakoon tavallaan, näin voi sanoa. Mä menin kimppaan Antti Pesosen kanssa. Mä tein sitä puoluepoliittisesti riippumattomasti tosi niin pari ensimmäistä vuotta täysin, mutta sitten mä tutustuin tähän Pesosen Antin ja itsenäisyyspuolueen meininkiin. Ja mä todella, mun mielestä se oli niin kuin pääministeri ja hieno valtionmies ja sillä oli niin kuin viisautta ja näkemystä ja se edusti, Antti Pesonen edusti niin kuin puhtainta valtion viisautta, mitä silloin oli olemassa ja edelleenkin tietysti on kuolemattomia viisauksia. Niin mä sitten verkkomedian kanssa menin niin kuin lähemmäs ja lähemmäs sitä itsenäisyyspuoluetta. Ja mä olin sitten eurovaaleissa ehdokkaana IPUn listolta ja mä sain toiseksi eniten ääniä puolueista. Ja mä en uskonut niihin äänestystulosten oikeutta. Mun mielestä ne haiskahti niin kuin liian manipuloidulta. No, se on asia erikseen, mutta valtaanpitäjät pelästy siitä verkkomedian ja itsenäisyyspuolueen liitosta. Ja ne aloitti tosi kovan vainon ja ne kehitti tämän Putin-trollit ja tämän, koko tämän trolliläpän ja rupesi niin kuin luomaan, että me ollaan jotain muuta kuin suomalaisia patriotteja. Ja sitten niin kuin, se vainoaminen paheni niin kuin todella nopeasti silloin 2013-2014 ja sitten mä sain varoituksen sen aikaisesta huoltovarmuuskeskuksesta, kun mä sanoin, että mä toimittajaperheen Vesa, niin yksi päätoimittaja soitti mulle, yksi ilta, myöhäinen ilta, ja sanoi, että kuule, tiedätkö Jaanus mitä? Niillä on semmoinen suunnitelma nyt sua vastaan. Ja mä olin niin kuin tietoinen siitä, että jotain tosi hämärää on tapahtumassa. Se oli silloin, oltiin valmistautumassa eduskuntavaaleihin, ja tietysti paketti oli kasattu sen mukaan, että eurovaaleista eduskuntavaaleihin ja mä olin siihen lupautunut IPUn ehdokkaaksi. Ja niillä oli semmoinen informaatiosodan operaatio käynnistetty, että ne halusi luoda tämmöisen esimerkkitapauksen Euroopasta, miten Venäjä vaikuttaa vaaleihin lännessä. Ja käyttää siihen minua ja itsenäisyyspuoluetta. Ja tehdä semmoinen kansainvälinen esimerkkitapaus, ei silloin mitään merkitystä, olisiko se totta tai ei, mutta ei millään näillä Putin-trollit läpillä ollut muutenkaan mitään. Ja silloin sitten mä pidin kriisipalaverin Antin kanssa ja viimeinen päivä, se oli just se hetki, kun olisi pitänyt niin kuin lyödä lukkoon se oma ehdokkuus, vaaleissa, niin todettiin, että säästetään puolue. Me tajuttiin se, että mitä tässä on tapahtumassa. Ja mä otin sen varoituksen tosissaan. Mä lähdin sitten viikkoon ja mä lähdin vek Suomesta, enkä ole takaisin tullut. Ja sitten me nähtiin, niillä meni se suunnitelma, meni ihan pieleen, se meni plörinäksi, kun mä sain tietää. Ne ei arvannut ollenkaan, että mä vedän taktisen vetäytymisen ja painuin Taimaahan ja koko homma meni uusiksi. Ne ei niillä ollut pohjaa sitten lähteä sitä pitkään valmistelemaansa Venäjän vaalivaikuttaminen lännessä. Koko operaatio lässähti. Ja niitä tietysti otti pannu, mutta sitten ne käsi kaiken sen aggression Iljaa. Ja sitten pari kuukautta sen jälkeen. Ja mä olin tosi pahoillaan siitä, että Iljahan painui sitten Espanjaan, mutta nehän sen sai sieltä sitten napattu. Mutta eihän siihen ollut koskaan mitään syytä oikeasti se Iljan vaino, että se oli ihan sairasta toimintaa, mutta ihan yhtä sairasta toimintaa ne harjoitti, että mulla oli, kun mä olin Alajärvellä, muutin silloin tuon Pesosen naapuriin, niin poliisiauto tuli, lähes joka ilta niin tuli ja pysähtyi siihen, missä mä työskentelin, ja siinä ne seisoi keskellä mettä autotietä tyyliin,
Ja sitten kun mä lähdin ajaa, niin seuraili ja ne teki semmoista poliisipainostusta. Kerran kaikkein pahin oli se, että mä perustin semmoisen kuin Suomen kilpi. Ja se oli vähän tämmöinen kansanliikkeen pohja, kyllä itsenäisyys. Ja mä yritin tehdä kaikkeni sen mukaan, että oltaisiin saatu rakennettu itsenäisyyspuolue ja sille kansanliike. No sitten me järjestettiin Turun ulkopuolella tuommoinen niin kilven, Suomen kilven tämmöinen kokoontuminen, kokous. Ja poliisihelikopterilla tulivat sen maatilan toisessa kerroksessa. Niin tulivat siihen parvekkeen tasolle valokuvaamaan, että ketä siinä kokouksessa on läsnä. Helikopterilla. Tuohon noin suoraan naaman eteen. Niin kuin, se suomalainen viranomaispainostus ja se tyrannia meininki, niin se oli ihan aitoa ja se on tosi vaarallista. Ja mä niin kuin tulin siihen lopputulokseen, että jos mä aion jatkaa valtamedian haastamista, niin mä en voi asua enää Suomessa. Tämä homma ei toimi. Nyt mä oon täällä sitten ollut täällä Novorossian. Sitten mä muutin Taimaaseen pysyvästi, mutta sieltä mä sitten päädyin tänne. Että se oli täysin suunnittelematon. Se vaan asiat meni sitten niin kuin ne meni, että sitten mä vaan tavallaan löysin itteni täältä. Mutta nimenomaan niin kansanliikkeiden parista. Joo, nyt vähän tämmöinen pitempi kysymys tälle, sille, tämmöiselle kysymykselle, että mitä sä itse sitten näet itsesi, että onko se niin kuin venäjämielinen? Ja mitä mä sillä tarkoitan on, että esimerkiksi kun mäkin asuin Jenkeissä 12 vuotta, niin siellä varmasti... Mitä mä seurasin mediaa, niin aika selväksi tuli, että Venäjästä tietyllä lailla maalattiin semmoista pahaa kuvaa monella lailla, ja varmaan sä näkisit, että Suomen ja länsimedia ylipäätään on tietyllä lailla mediassa tuonut eteen semmoista, luonut semmoista tietynlaista uhkakuvaa Venäjästä, vaikka siitä me varmaan voidaan olla aika laajalti, veikkaisin, että suomalaiset samaa mieltä, niin sitten, jos pitäisi kuitenkin mieltää sillä tavalla, että jos nyt miettii tätä Suomen tilannetta, ja varmaan nyt on tämmöinen niin kuin NATO-keskustelu pinnalla, että pitäisikö Suomen vaikka liittyä NATOon vai ei, niin varmaan sekin on totta, että Suomi on ollut niin kuin aika lailla niin kuin länteen enemmän niin kuin tällä lailla liittolainen jossain määrin ainakin. Niin, ja sitten pitäisi miettiä sitä, että jos peilaa tätä kaikkea niin kuin Venäjän historiaan, että varmasti kaikki on sitäkin mieltä, että Venäjällä on ollut kaikenlaisia epäkohtia, ja jos historian valossa miettii Venäjän toimintaa, että millä tavalla siellä ollaan toimittu ja kuinka hyvin yhteiskunta on toiminut ja onko siellä korruptiota vai ei ja miten kaikki on siellä mennyt, niin varmasti moni on myös ollut sitä mieltä, että Venäjässä on vaikka kuinka paljon kaikenlaista epäkohtia. Ja sitten jos pitää miettiä sitä, että millä lailla niin kun Suomessa demokratia toimii, niin jos tämä pitäisi rationaalisesti olla niin, että ajatellaan, että tietyllä lailla... Onko media ja länsi ajatellut, tai Suomen niin kuin johtaja ja media niin tätä asiaa, että no kansa ei tietyllä lailla välttämättä pysty ihan omilla aivoilla ajattelemaan, että se on niin kuin Platon ajoista lähtien ollut vähän ongelma, että demokratiassa tämmöinen ongelma, että kansa saattaa olla tyhmää, niin ollaan ajateltu, että kaikkien parhaaksi ollaan viety tämmöistä media-agendaa eteenpäin, että hetkinen. Että tehdään nyt tämmöinen uhkakuva Venäjästä sen takia, että me halutaan, että Suomi pysyisi ja suomalaiset enemmän niin kuin länteen kallellaan. Niin tässä tämmöinen niin kuin alustus tälle kysymykselle, että mitä sä itse näet, että pitäisikö suomalaisten olla enemmän niin kuin venäläismielisiä? Ootko sä itse venäläismielinen ja mitä sä näet, niin kuin, että miten Suomen tulevaisuutta pitäisi niin kuin ajatella ja miltä kannalta? Niin, tässähän on se ongelma, että tämä kuuluisa putinismi, niin sitähän ei ole koskaan määritelmänä missään valtamedia-artikkelissa. Koitapa googlata, että miten määritelmä putinismi niin kuin avataan, mutta kuitenkin kovasti sitä ollaan syyttämässä ja kovasti ollaan väittämässä, mutta et missään ei kuitenkaan koskaan kerrota sitä, että no mitä tämä putinismi sitten oikeasti ja aikuisten oikeasti on. Eli mistä on käytetty vain tämmöisenä demonisaationa. Mutta kun mennään siihen kysymykseen, että mitä on putinismi, tai niin kuin sä sanot, että jokinlainen venäläismielisyys, niin ensinnäkin pitää ymmärtää se, että kun Jevgeni Primakov, Jeltsinin pääministeri, sehän on isä
tälle multipolarismille, maailman moninapaisuuden ajatukselle. Ja Putinhan on nimenomaan Jevgeni Primakovin takalta tullut valtiojohtaja. Ja se edustaa sitä patriottista Venäjää sillä ideologialla, että maailman pitää muodostua moninapaisesta kansakuntien verkostosta, joissa kunnioitetaan demokratian ja kansallisen itsemääräämisoikeuden perusperiaatteita, eli toisin sanoen YK:n peruskirjaa. Ja demokratia, se on hyvin, hyvin voimakkaasti patriottis-demokraattinen ajatus. Putinhan esitteli tämän Primakovin multipolarismin YK:n yleiskokouksessa hyvin nopeasti noustuaan presidentiksi, oliko se muistaakseni vuonna 2000. Ja ensimmäinen, joka nosti lavan pystyyn, kun Venäjän johto alkoi puhumaan maailman moninapaisuudesta, eikä lähtenyt tähän lännen hegemonia ja uuden maailmanjärjestyksen ja Yhdysvaltojen maailmanpoliisi ja tämmöistä niin kuin rakentamaan yhtä suurta kirkkoa, vaan monien pienten pyramidien verkostoa, niin Kiina oli ensimmäinen, joka ilmoitti, että me tykätään tästä. Ja silloin, kun Putin nousi valtaan, niin hänhän niin kuin teki sen hyvin voimakkaasti selväksi, että Venäjän prioriteetti, ykkösprioriteetti, yli kaiken muun, oli suhteet Kiinaan. Ja sen Kiinan, niin kuin, Kiinan kanssa ja Kiinan suuntaan, ja siellä oli esimerkiksi Neuvostoliiton ajoilta oli jäljellä semmoisia niin kuin katkeria rajariitoja ja erilaisia strategisia ja erilaisia kulminaatioita, niin hän keskittyi ne ensimmäiset presidenttivuodet ei rakentamaan suhteita länteen, vaan suhteita Kiinaan. Ja sehän oli kaikkein suurin pelko, jo vielä Neuvostoliitonkin aikana lännelle, että Kiina ja Venäjä muodostaa allianssin. Ja juuri niin Putinhan nimenomaan teki maailman multipolarismin, eli keskinäisen kunnioituksen ja maiden välisen yhteistyön. Ja siinä ei lähtenyt luomaan liittoa, vaan tämmöisen keskinäisen verkoston rakentamisen saman yhdessä tunnustetun ideologian mukaan, ja silloin syntyi Shanghai Cooperation Organization, mikä on varmasti niin kuin tärkein yhteistyö, strateginen yhteistyö, joka on Kiinan ja Venäjän välillä. Ja Putinin, ja mikä tämä putinismi on, niin sehän on patriotismia. Se on juurikin sitä, että ollaan suvereeneja ja kunnioitetaan muiden suvereniteettia. Ei mennä niin kuin rakentamaan taloja toisten naapurin tonteille. Ja se koko niin kuin se idea on päinvastainen kuin lännellä, joka pyrkii koko ajan aktiivisesti laajentamaan. Se on niin kuin imperialistinen, korporaatiotyrannimainen ja niin kuin kaikkea muuta kuin demokraattinen. Niin päinvastoin sitten Venäjä on rakentanut perustuslaillista demokratiaa. Ja nyt niin kuin viime vuonna, kun perustuslakiuudistus Venäjällä tehtiin, niin sehän nosti Venäjän perustuslain kaikkien kansainvälisten sitoumusten, sopimusten ja kaiken yläpuolelle. Ja sen tehtävänä on nimenomaan turvata perustuslaillinen suvereniteetti. Ja kaikki nämä toimenpiteet on juuri päinvastaista kuin mitä Euroopan unioni tai Yhdysvallat tai länsi ylipäänsä valtaliittona niin kuin pyrkii. Eli tämmöinen niin kuin globalistinen ajattelu. Ja sen takia tässä on syntynyt tällainen niin kuin patriottien ja globalistien välinen konflikti. Koska toisella puolella meillä on patriotit, joihin mä lukeudun. Eli mä oon sitä mieltä, että suomalainen perustuslaki pitää nostaa korkeimmaksi lainsäädännöksi, eikä todellakaan antaa minkään lainsäädännön ylittää suomalaista perustuslakia. Se niin kuin itsenäisyyden, suvereniteetin turvaaminen ja takaaminen mahdollistaa Suomelle liittymisen siihen maailmanyhteisöön, joka tunnustaa suvereniteetin. Ja silloin niin kuin sodan uhka ja pelot naapurin kohtaan, niin ne lakkaa olemasta, koska ei kavereiden kippuun käydä. Ei niitä hakata. Niin kuin se, että tietenkin niin kuin tässä se suomalainen paasikivi Kekkosen linja on hyvin lähellä sitä putinistista linjaa niin sanottua. Eli koska se nimenomaan alleviivaa Suomen suvereniteetin merkitystä ja puolueettomuuden merkitystä. Ja se on myöskin Venäjän virallinen toive, että Suomi olisi puolueeton ja itsenäinen maa.
Ja sitä kautta niin kuin siitä syntyy luonnollinen terve alueyhteistyö ja vakaus. Ja kaikki muu, niin kuin esimerkiksi Ukrainan saattaminen tähän Naton etupiiriin, niin täällä on täys tykistöpommitus käynnissä ja ystäviä kuolee tässä koko ajan ympärillä ja itsekin saattaa kuolla minä sekuntina tahansa, koska nuo Naton tukemat joukot, ne oikeasti pommittaa siviiliväestöä. Eli ei Nato ole mikään puolustusliitto, se on hyökkäysliitto. Joo, mennään ihan kohta näihin tämänhetkisiin tilanteisiin ja tapahtumiin siellä. Ajattelin vielä kysyä tästä, että mä oon kuullut tämmöisen teorian. Mulla oli yksi tämmöinen, en tiedä, voisiko Mari Kalanne, voisiko häntä kutsua tutkijaksi, mutta linkkaan sen jakson. Mutta hänellä oli esimerkiksi, me tehtiin jakso näistä uuden maailmanjärjestyksen ja kaiken tämän niin kuin pankkiirisuvun historiasta. Kyllä. Ja hän oli sitä mieltä, että mitä sä oot, ja mä halusin sulta kysyä, että mitä sä oot mieltä tämmöisestä, että onko mahdollista, että tämmöiset pankkiirisuvut esimerkiksi, niin hänen mielestä esimerkiksi tämä Kiinan vallankumous olisi kenties jollain lailla myös niin kuin rahoitettu, miten sä nyt, jos mä oikein ymmärrän, niin puhut niin kuin globalisteista ja tämmöisistä elitistä, joka olisi niin kuin viemässä tämmöistä uutta maailmanjärjestystä, että kehitetään vaan tämmöinen yksi hallitseva toimielin, mikä sitten hallitsee koko maailmaa, kyllä, niin että Kiinasta olisi tehty tämmöinen niin kuin leikkikenttä, mitä testattaisiin, että miten tämmöinen niin kuin täydellinen kontrollivalvontayhteiskunta toimisi, niin, ja että sekin olisi jopa niin kuin tämmöisten NS niin sanottujen globalistien niin kuin tekemä testi, mitä sitten pyrittäisiin jossain vaiheessa tuomaan. Ja tähän mä ajattelin tähän vielä samaan hengenvetoon kysyä sitä. Mä en tiedä, pitääkö tämä paikkansa, että olisiko niin kuin Putin tai Venäjä lähtenyt myös niin kuin, tai kirjoittaa jotain sopimusta esimerkiksi, että ne antaisi niin kuin jonkunlaiset oikeudet, vaikka sanotaan nyt WHOlle päättää tämmöisessä pandemiatilanteissa, että mitä miten niiden tulisi toimia, mikä sitten kanssa niin kuin, kenties voisi niin kuin ajatella, että menisi yksi yhteen tämän, tämän Marin teorian mukaan jollain lailla. Niin mitä sä oot tämmöisestä mieltä? Niin siis toihan on, toi menee vähän tipahtaa se niin kuin salaliittoteorioiden niin kuin joukko, mitä tulee tähän Kiinan rooliin siinä. Sehän me tiedetään, että kommunismihan on juurikin Rothschildin pankkiiridynastian. Marxihan oli rahoitettu sieltä, Trotski, Lenin, oli molemmat oli pankkiirisukujen rahoittamia Sveitsissä ja sieltähän se niin kuin ensimmäinen värivallankumous, eli kommunismi sitten luotiin tämmöisenä isminä ja luotiin tämmöinen hyvin keinotekoinen vastakkainasettelu kapitalismin ja sosialismin välille ja se palveli silloin paljon geopoliittisia intressejä, jonka suurin tavoite oli tietenkin tämän tsaarin imperiumin tuhoutuminen ja tuhoaminen ja siellä moni imperiumin osa, esimerkiksi Serbia, kärsi todella paljon tästä niin kuin tsaarin imperiumin tuhosta. Ja monet muut sen etupiirissä olleet maat. Niin se, että kun lähdetään niin kuin siihen valtaliiton historiaan, niin kyllähän tuossa vinhan perää on. Mutta Kiinan osalta, niin siitä on hyvin vähän niin kuin esittää mitään todisteita. Että kaikki tämä, mistä mä nyt kerron, niin se on todistettua. Että oikeastaan, niin kuin, jos katsotaan todistetaakkaa, niin ei se tue tuota teoriaa oikeastaan juurikaan, että taloussota ja toimenpiteet on niin kuin hyvin voimakkaita ja Taiwanin kriisi on yksi semmoisia suurimpia niin kuin uhkakuvia ja koko se Etelä-Kiinan meren tilanne ja siellä niin kuin Kiinaa painostetaan sen omalla tontilla ja niin kuin Venäjä painostetaan Ukrainassa sen omalla historiallisella tontilla, niin se on sitä lännen ekspansiota ja sitten jos katsotaan niin Kiinan ja Venäjän välisiä strategisia suhteita, niin kaikki viittaa kyllä niin reaalimaailmassa siihen, että ne haastaa aidosti globalismin eikä ole valmiita. Mutta Kiinahan on niin omanlaisensa valtio, mutta se on vähän niin sama niin venäläisistäkin, että ei niistä tarvitse tykätä, niitä vaan pitää oppia ymmärtämään. Että kiinalaisilla on niin omanlaisensa tapa tehdä, mutta se on niin heidän asiansa. Ja venäläisillä on omanlaisensa tapa, se on heidän asiansa. Mutta mitä meidän suomalaisina pitää niin kuin olla mahdollisimman realistinen siinä, että miten me opitaan niin ymmärtämään heitä ja ymmärryksen kautta kunnioittamaan ja sitä kautta niin luomaan siltoja ja niin
täydentämään sitten toinen toisiamme erilaisissa. Eli sehän on se verkoston rakentamisen ja verkostoitumisen perusongelma, että mitä tapahtuu niin kuin lännestä itään on se, että ei tapahdu minkäänlaista rakentavaa toimintaa, että se on vastakkainasettelua, vastakkainasettelua. Mä en niin sinänsä lähtisi sanomaan, että Kiina pelaa lännen plussi ollenkaan, koska realistisesti Kiina toimii koko ajan hyvin strategisessa yhteistyössä Venäjän kanssa ja niillä ne niin kuin kimpassa haastavat tuota lännen hegemonia vaatimuksia ja pyrkimyksiä, että sen takia sitä on tosi vaikea mun allekirjoittaa, mutta mitä tulee lännen valtaliittoon ja tähän globalistimafiaan, niin sen takiahan täällä on sota, koska nämä ylikansallisesti operoivat oligarkkimafiat, jotka on nimenomaan tätä pankkiirimafiaa ja korporaatiovaltaa, niin nehän on juuri niitä, jotka maksaa noiden Kiovan palkkasotilaiden liksat ja ylläpitänyt tätä sotaa täällä 8 vuotta. Tämä on, niin kun, se pitää ymmärtää se globalismi myöskin sen valtarakenteen kautta, ja siellähän ihan niin kun, tuolta sitten Ranskan vallankumouksesta lähtien, niin sehän on ollut nimenomaan kysymyksessä ei ole mikään raha, vaan rahan luontioikeus. Ja se rahan luontioikeuden yksityistäminen BIS-keskuspankkijärjestelmään, niin sehän on tässä niin kuin se globaali ongelma. Ja näillä pankkiiriperheillä, yksityisillä omistajilla, ne ei omista ainoastaan rahaa, vaan ne omistaa rahanpainokoneet. Ja niin kuin Fedin keskuspankkia ja euro ja muut. Niin, ja myöskin Venäjän ruplan omistavat, niin on se, että sieltä päästään siihen geopoliittiseen ongelmaan. Ja mun mielestä tämä Donbas on sen takia ollut kaikkein paras kansanliike ja tämmöinen niin kuin institutionaalinen tai instituotioitu kansanliike, koska täällä ei ole yhden ainutta pankkia, täällä ei ole yhden ainutta vakuutusyhtiötä, eikä mitään muitakaan rahoitusella instrumentteja. Täällä on Donetskin keskuspankki ja Luganskin keskuspankki, ja that's it. Täällä ei ole minkäänlaista lainataloutta, keinottelutaloutta, koska se on se, mitä nämä porukka lähti täällä niin kuin sotimaan vastaan. Nimenomaan niitä pankkirihuijareita ja kaikki, niin täällähän on niin kuin lailla kielletty pankkeja operoimasta, ja koska sitä ongelman aiheuttajaa ei haluta takaisin. Ja täällä on kaikki vanhat pankkisalit, ne on edelleen tyhjinä. Jos ei sitten ole keskuspankin käytössä, niin mistä maksetaan sitten ihan niin kuin fyysisesti nämä eläkkeet ja valtion palkat. Mutta se, että se pankkiirivallan ja sen globalistisen pankkiirivallan haastaminen, niin se on kaikkein tärkein velvollisuus kansoilla tällä hetkellä, koska sieltä se korruptio tulee, sieltä se ongelmat syntyy ja näitä sotia lietsotaan ja kehitetään ja ihmisten, kansakuntien hengellä pelataan ihan. Ja ikävä kyllähän me tiedetään se, että tämänhetkinen EU-Suomen globalistihallinto, niin nehän ottaa suoraan Klaus Schwabilta ohjeet ja ovat syvästi mukana Trilateral-komissiossa ja Bilderberg-ryhmässä ja muissa näissä Lännen valtaliiton institutionaalisissa elimissä. Ja heillä on sieltä sanellut agendat, mitä ne sitten kääntää suomeksi ja pakottaa suomalaiset sitten ulkoisten valtojen tahtoon. Niin, eli sä näet, että Putin olisi niin kuin siinä mielessä periaatteellinen ja patriottinen mies, että hän ei voisi olla korruptoitunut siinä mielessä, että hän pelaisikin globalistien pussiin. Mun mielestä sitä Putinin valtakautta, mähän olen tosi skeptinen ja tosi pitkä. Mun pitää myöskin muistuttaa tässä vaiheessa, että mä en ole koskaan asunut Venäjällä. Mä en ole koskaan ollut töissä missään venäläisessä firmassa tai millekään. Muuten kuin se venäläinen liikemies, mutta mulla oli oma projekti, ei se mulle sanonut, mitä mun pitää tehdä, mutta se nyt on lähin. Mä en koskaan ollut kuin venäläisessä organisaatiossa, Venäjän organisaatiossa ja näin. Ja mitä tulee sitten niin kuin tähän, ainahan valta korruptoi ja korruptoituu ja venäläinen maailmahan on, ja varsinkin Ukrainahan on kuuluisa korruptiosta. Ja näillä on semmoinen omanlaisessa tapa toimia. Se on meille suomalaisille pikkasen vieras, mutta me ei ole myöskään mikään suurvalta. Eli niin kuin koko semmoinen kulttuurillisia eroja ja muuta. En mä voi sanoa, että olisi jollain tavalla puhdas korruptiosta, mutta se on ainakin polarisoitunut niin kuin venäläisen maailman ja siihen. Eli mä olin skeptinen siihen Putinin valtaan. Ei ollut mitään syytä odottaa Jeltsinin
helvetin jälkeen sitä, että tulisi mitään parempaa. Koska se, ja länsihän povasi sitä, että kun Neuvostoliitto romahdutettiin, että se on semmoinen pysyvän kaaoksen ja sisällissotien ja semmoinen hajota ja hallitse ympäristö. Ja sitähän se oli Jeltsinin kaudella. Mutta sitten kun Putin tuli, niin se tuli ihan yöstä. Mutta sitten kun niin toi YK:n puhe, niin mä olin silleen, niin kun, että no oho, jos se oikeasti on tota mieltä, niin tämähän on mielenkiintoista. Ja sitten kun mä niin kun olen kuitenkin sitä seurannut aktiivisesti ja tehnyt sitä, niitä, mutta se meni aina vuoteen 2007 saakka, ennen kuin mä vakuutuin siitä, että Putin on oikeasti todellista oppositiota niin tälle lännen hegemoniavaatimukselle. Ja se tuli silloin hyvinkin mielenkiintoisista tapahtumista. Ensinnäkin oli Münchenin turvallisuuskonferenssi 2007, jossa Putin ihan suoraan, se kannattaa katsoa YouTubesta, jos ei sitä ole vielä nähnyt, koska se oli se hetki, jolloin Venäjä teki selväksi lännelle, että ne ei ole mukana tässä uuden maailmanjärjestyksen kuviossa, ja ne ei ole mukana. Se oli niin kuin ilmoitus kaikille, koko lännen johdon. Oli hyvin niiden länsijohtajien ilmeet, kun Putin teki selväksi, että Venäjä lähtee nyt tästä tohon suuntaan. Ja se on morjes. Se on, kannattaa katsoa, jos sitä Münchenin 2007 vuoden puhetta on näin. Sitten tapahtui toinen, sitä ei Suomen valtamediassa koskaan edes riviä kirjoitettu, mutta se on erittäin tärkeä tapahtuma. Silloin oli semmoinen Britanniassa kuin Yachtgate. Ja Yachtgateissa oli mukana kolme herraa. Lord Mandelson, Rothschild ja Deripaska. Ja Deripaska on Venäjän rikkain mies silloin. Ja he tapasivat huvijahdilla, jos mä väärin muistan, niin Monakossa. Ja siitä levisi tietoja sitten johonkin keltaiseen mediaan Britanniassa ja silloin sitten tuli otsikot, että jaha, Venäjän tulevaisuudesta sovittiin Mandelsonin, Rothschildin ja Deripaskan välillä. Ja sitten tapahtui semmoinen mielenkiintoinen juttu, siitäkin löytyy vuoden 2007, jos katsotte, googlaatte Putin ja Deripaska ja pistätte vuoden 2007, niin tapahtui jotain semmoista, mitä et koskaan Venäjän poliittisessa historiassa tsaariaikojen jälkeen tapahtunut, tai analyytikot silloin ei osannut yhdistää. Se suorassa TV-lähetyksessä nöyryytti Deripaskan vähän sen jälkeen ja pisti sen oikeasti omaan paikkaansa ja Deripaska sai siitä korvilleen kyllä. Ja se oli semmoinen merkki lännelle, että Rothschildilla ei ole Venäjän tulevaisuudessa sanavaltaa. Ja niin kuin koko oligarkkiporukka niin kauhistui, että jos lähtee niin kuin lännen kanssa tekemään diilejä Putinin selän takana, niin ei käy niin kuin Deripaskalle käy. Ja sitähän sieltähän Putinhan heitti ulos monia tämmöisiä lännen tukemia oligarkkeja silloin, jotka oli Jeltsinin kaudella rohmus sitä omaisuutta ja niistä piti tulla korporaatiojohtajia Venäjälle. Niin sehän heitti ulos niitä, ja nehän meni kaikki sitten Lontooseen, jonne sitten perustettiin niin sanottu Lontoon piiri. Sitä kutsuttiin niin kuin sillä nimellä, jos katsotte, katsokaa, googlatkaa huvikseen vihreät puolue ja Lontoon piiri. Ja se on mielenkiintoinen suomalaisenkin, koska sieltähän globalismi just ja Venäjän vastaisuus, että sen antivenäläisempää puoluetta ei Suomessa koskaan ollut kuin vihreät, koska se on suoraan näiden Venäjältä maanpakoon lähteneiden oligarkkien rahoittama puolue. Ja se on niin kuin suoraan syötössä. Ja niin kuin Tšetšenian sodan oligarkit ja muut. Mutta se on asia erikseen, mutta siinä on pitkä historia, mutta silloin 2007 mä vakuutuin, että tämä mies on patriootti. Ja pragmaattinen patriootti. Et sehän, jos katsotaan niin Venäjän ulkopolitiikkaa, minkä viitottanut Sergei Lavrov, niin sehän Sergei Lavrovin politiikka on kyllä semmoinen, että se ei skandaaleja ole viimeisen 20 vuoden aikana aiheuttanut. Et Sergei Lavrovin tämmöinen hyvin määrätietoinen ja ymmärrettävissä ja perusteltavissa oleva ja tajuttavissa oleva näkökulma, niin se on kaikki nämä vuodet ollut johdonmukainen. Ja se johdonmukaisuus on se, mikä niin kuin tässä
Venäjän vastaisessa niin kuin sotapropagandassa täydellisesti sivutetaan, on se ennustettavuus. Koska Venäjän askeleet on täysin ennustettavissa. Jos sä vähänkin niin kuin seuraat sitä, että mihin Putin vetelee niitä punaisia linjoja, niin jos niiden yli tullaan, ihan varmasti tulee takaisin. Ja nyt tämä tilanne täällä on se yksi se konkreettinen osoitus. Mutta länsi halusi tänne niin kuin sodan ja pakotti Venäjän niin kuin tähän ottamaan kantaa. Ja mun nähdäkseni siellä on kaikki punaiset linjat nyt ylitetty viime torstain jälkeen. Ja ei Venäjälle anneta mitään muuta vaihtoehtoa tällä hetkellä kuin ottaa tiukka kanta. Ja se sitten joidenkin länsihaukkojen mielestä on sitten hyvä asia, mutta Ukrainahan tässä tulee tuhotuksi. Se on ihan selvä homma. Okei, kohta päästään vielä vähän ennen kuin mennään just näihin tapahtumiin, niin mulla oli just tämä Mari, joka kans heitti semmoisen teorian. Halusin sulta kysyä, että ja puhuitkin toki jo vähän siihen suuntaan, että tähän Ukrainan vallan vaihto tuossa 2014, niin hän oli sitä mieltä, että se, okei, säkin taisit tuossa jo mainita, että länsi olisi niin kuin ollut sen takana, ja Mari sanoi, että se olisi CIA esimerkiksi rahoittanut myös. Niin jos pitäisi mennä vielä tämmöinen tiivistelmä tästä, että mitkä tapahtumat on nyt niin kuin ajanut Ukrainaa tai sitä tilannetta siellä tähän pisteeseen, niin minkälaisen tiivistelmän sä tekisit siitä, että tuosta 2014 vuodesta niin kuin tähän pisteeseen, että mitä siinä on tapahtunut, että nyt ollaan tässä tilanteessa? Niin, se on sen kansan tavallaan, että sehän oli hyvin pieni porukka, mikä sen Maidanin vallankaappauksen teki ja jotka siitä on hyötynyt. Ja Ukrainahan on tunnetusti Euroopan korruptoituneimpia maita ja varsinkin Neuvostoliiton romahdettua, niin nämä ukrainalaiset on saanut kärsiä todella niin kuin ikävistä ajoista aina näihin päiviin saakka, koska sitä demokratiaa ei ole oikein ollut, että se on ollut oligarkkivaltaa ja se sitten niin kuin tämä lännen pelinappulaksi ajaminen tällä 2014 vallankaappauksella, niin kyllähän se ainoa toivo ja lohtu on siinä vastarinnassa, että se patriottinen vastarinta sitten kun lähtee estämään sitä ja pysäyttää sen hyvinkin negatiivisen niin kuin kohtalon toteutumasta. Ja rintamalinjojen muodostaminen ja vastaan hanttiin laittaminen, mikä täällä nyt on näinä päivinä äärimmäisen kuumaa. Mutta mikä sen on aiheuttanut, niin varmasti ahneus. Se on se ahneus valtaan, ahneus haastaa sitä Venäjän patriotismia ja Venäjä, nehän haluaa Venäjältä Project for New American Century -doktriinin mukaisesti niin energiavarat ja kaikki kauppareitit, että jos me mennään niin kuin niihin syihin, että miksi täällä sota syttyi, niin ensinnäkin siellä on tämä vuonna 1997 laadittu neokonservatiivien eli natsien suunnitelma Yhdysvalloissa tästä Yhdysvaltain vuosisata Project for New American Century, joka sitten toimeenpantiin näillä 9-11 false flag -valtioterrori-iskuilla ja siitä käynnistetään pysyvän sodan aika. Ja se, että mikä siinä niin kun sitten tulee niin kun väistämättä vastaan, on sen historian kulminaatiot, että mikä niin kuin, mitä tapahtui 2013, kun niin kuin tämä Project for New American Century -doktriini pyrki saattamaan koko Lähi-idän lännen hallintaan, ja siinä oli valtavat operaatiot silloin 2011, niin sanottu Arabian kevät ja muut, ja sitten Syyria ja tuon Libyan tuhoamiset ja hyökkäykset niihin maihin. Ja siellä oli niin kuin tämän multipolaarisen maailman, eli Lähi-idän todellinen oppositio, eli Syyria, Libanon ja Iran, niin oli hätää kärsimässä, koska se lännen sotakone oli painamassa ne todella, todella ahtaalle. Ja silloin 2013 tapahtui niin kuin jonkunlainen ihme, todella ihme, koska
Obamahan kerkesi jo julistamaan hyökkäyksen Syyriaa vastaan länsivoimilla alkaneeksi. Ja toi Sarkozy, joka oli Ranskan presidentti, niin silloin oli puhe kirjoitettu valmiiksi 6:00 kansalle hyökkäyksestä Syyriaa. Tuntia, 2 tuntia ennen kuin se piti televisioidussa puheessa julistaa, niin länsi veti liinat kiinni. Ei hyökännytkään. Niin oli kaikki, koko se pusku oli. Ja tämä 2013 elokuun tapahtumat Välimerellä on se asia, mikä meidän pitää ymmärtää, jotta me voidaan tajuta se, että mitä sen jälkeen tapahtui. Koska Venäjä Mustanmeren laivaston tukikohtaisesti tietenkin tukien ajo Välimerellä sotalaivaston hyökkäävän lännen ja Syyrian väliin. Ja silloin käytiin niin kuin todella lähellä kolmannen maailmansodan skenaariota, koska venäläisille laivastoryhmille annettiin ohjeeksi vastata tuleen, jos te kokee uhkaa. Ja länsi tajusi, että Putin ei bluffaa. Ja ihan viimeisellä tunnilla niin länsi jättikin hyökkäysnappia painamatta. Mutta sitten kun se ymmärtäminen siihen, että Venäjä pystyi estämään lännen invaasion Syyriaan 2013, niin ne tajusivat sen, että niillä on 2 ongelmaa. Toinen on Sevastopolin tukikohta, mistä käsin Venäjä pystyy operoimaan Välimerta ja Välimeren laivasto-osasto ja Tartuksen laivastotukikohtaa. Ja sitten toisaalta eteläinen armeijakunta Kaukasuksella, joka pystyy avaamaan Georgian läpi käytävän suoraan maayhteyteen Iraniin ja Syyriaan. Ja siinä tarvii tehdä 2 asiaa. Ja tämä on ihan selkeästi, ja näistä on paljon paljastuksia ollut, mutta moni ei niitä vaan niin sillä hiffa. Niin on se, että tekemällä tämmöisen nopeutetun värivallan kaappauksen, siinähän oli semmoinen tilanne Ukraina sisäpoliittisesti, että tämä Ukraina oli valmistautumassa seuraaviin presidentinvaaleihin. Ja siellä oli valmisteltu värivallankumous seuraaviin presidentinvaaleihin. Eli oltaisiin menty sillä vanhalla kaavalla, eli luodaan tuommoinen feikkioppositio, ja sitten ei myönnetäkään vaalitulosta oikeaksi, ja sitten tehdään tämmöiset mielenosoitukset, ja sitten näin sen piti alun perin Ukrainassa mennä vasta vuonna 2014 presidentinvaalien aikaa. No, kun länsi oikeasti suoranaisesti vittuuntui epäonnistumisestaan Syyrian edustalla, niin ne tekikin suunnitelman, että lyödään se nyt saman tien käyntiin. Ja sitten ne otti nämä natsikortin käyttöön, eli ne masinoi tämän Kanada, sitähän johdetaan Kanadasta tätä vanha Operation Paperclipin perintö, eli tämä Stefan Banderan natsiperilliset, jotka silloin siirretettiin Kanadaan toisen maailmansodan jälkeen turvaan, niin se Länsi-Ukrainan poliittinen perintöhän on nimenomaan sitä Stefan Banderan natsiporukkaa, jota on sitten Kanadan ukrainalaiset niin kuin kaikki nämä vuodet ja vuosikymmenet, ja sitten George Soroksen tuella luonnollisesti. Ne tekikin semmoisen sekoituksen värivallankumousta ja sitten toisaalta tämän aseistetun vallankaappauksen. Eli sama soppa, mikä luotiin Syyriassa. Eli ne aseisti vallankumouspyrkimyksen. Tämä on semmoinen asia, mitä länsi ei niinku suostu myöntämään, että mitä 2013 ja 2014 tapahtui, ja oikeistosektorit ja Dnieper-pataljoonat, koko niin tämä todellinen kuvio täällä. Niin tänäkään päivänä ne ei suostu myöntämään, vaan kaikki on kiistaton fakta. Kannattaa katsoa muuten Oliver Stonein dokumenttielokuva Ukraina tulessa, Ukraine on fire. Siinä Oliver Stone niin vetää sen homma hyvin putkeen, siinä ei ole paljon lisättävää. Niin on se, että siitä pyrkimyksestä tehdä nopea interventio tilanteeseen Ukrainassa, ne näki mahdollisuuden kaapata Sevastopoli. Ja sitten jos ne olisi saanut saarettua, tai saatiinko Naton hallintaa Sevastopoli, niin Välimeri olisi ollut vapaa. Silloin ne olisi pystynyt ajamaan sen PNAC-doktriinin mukaisen Lähi-idän suvereenin hallinnan, romauttamaan Syyrian, ja haastamaan Iranin. Mutta kun sitä ei tapahtunut, niin Lähi-Itä on pysynyt pystyssä. Kiitos Putinin.
Tämä on, niin kuin, tässä on niin kuin semmoinen asia, mikä on niin, kuin niin vaikea tuntuu olevan niin kuin maailmanyhteisölle myöntää, että Putin pelaa tätä shakkia niin älyttömän viisaasti, että länsi on hätää kärsimässä. Mutta se, että sitä ne epäonnistu, ja se syy siihen, minkä takia ne epäonnistu tässä suunnitelmassa, ne aliarvioi venäläiset, mikä ei olekaan ensimmäinen kerta. Koska kun Ukrainassa tapahtui vuonna 2004 värivallankumous, oranssival värivallankumous. Se oli ensimmäinen lännestä masinoitu CIA käsikirjan mukainen vallankaappaus. Se oli hyvin venäläisvastainen hengeltä. Ja mä oon jutellut monien näiden kansanjohtajien kanssa, että silloin hälytyskellot soi Krimillä, Donbassissa, että Ukrainassa saattaa tapahtua sellainen vallankaappaus, mikä on todella venäläisvastainen. Ja Kiova saattaa luisua hyvinkin aggressiivisia käsi. Et se 2004 vuoden tapahtumat synnytti itsenäisyysliikkeet Donetskissa, Luganskissa, Harkovassa, Krimillä. Ja Krimille, koska se oli autonominen alue Ukrainan yhteydessä, niin niillä oli poliittinen suunnitelma, että jos perustuslain vastainen vallankaappaus tapahtuu Kiovasta, niin niillä oli askelmerkit valmiina siihen, että miten se Niemimaa suorittaa ulos. Auton, eli niin oli askeleet valmiina. Täällä Donbassissa niitä askeleita ei ole koskaan ollut, eikä Venäjä koskaan, ei ollut yhtään valmiita tähän tilanteeseen, mikä täällä sitten oli, että paikalliset sai kyllä niin kuin itse pärjätä sen kesän 2014. Ja nimenomaan Lavrov teki sen hyvin selväksi silloin, kun Krimin kysymys oli kuuma, niin että Itä-Ukrainan ja Krimin kysymykset on toisistaan täysin erillisiä kysymyksiä. Ja nyt ollaan tänään sitten siinä tilanteessa, että vihdoinkin näiden Donbassin osalta niin Venäjä tekee päätöksiä. Mutta tässä on 8 vuotta mennyt ennen kuin Venäjä on niin kuin, ottanut politiikan. Sitten vielä mä, nyt mä kerron vaan, Sevastopol ja laivasto osu. Mutta nopea, mä sain tuossa tietoa tuosta Putinin puheesta, niin on se, että siellä on semmoinen laitos kuin RAND Corporation, joka on tämmöinen Lännen valtaliiton Pentagon sitoutunut strateginen ajatushautomo. Ja kesällä 2014 paljastettiin ja tuli julkisuuteen, vuodettiin RAND Corporationin laatima strateginen suunnitelma Ukrainan sodasta. Ja Ukrainan suhteesta Venäjään. Eli miten, vastaus kysymykseen siihen, miten saadaan vedettyä Venäjän eteläinen armeijakunta sitoutettua se omalta painopistealueelta ja tekemään intervention Ukrainaa, jotta sitten se ei ainoastaan laivastovoima blokata Sevastopoliin, mutta myöskin se eteläinen armeijakunta, koska se oli ainoa silloin 2014, joka oli taisteluvalmis ja modernisoitu jollain tavalla riittävästi Venäjän armeijakunnista, niin millä se saadaan pois sieltä Kaukasuksen suunnalta. Niin siinä suunnitelmassa, siinä Jenkkien suunnitelmassa, se on hirvittävin paperi, mitä mä oon koskaan lukenut, ja siinä niin kirjoitetaan niin, että ja se löytyy, jos katsotte Donbass RAND Corporation ja kesä 2014, että löydätte sen dokumentin, niin siinä on kirjoitettu, että Itä-Ukrainaan suoritetaan nationalistinen miehitys ja sinne perustetaan keskitysleirien meri. Ja siis niiden ajatuksena oli pistää nämä ne on saatanallinen voima, mitä vastaan täällä taistellaan. Ja niiden natsipataljoonien oli tarkoitus aiheuttaa niin suuri kansanmurha Itä-Ukrainan alueella, että Venäjän on pakko sotilaallisesti puuttua tilanteeseen välittömästi, joka olisi sitten pakottanut sen eteläisen armeijakunnan pois omalta puolustussektorilta. Luojan kiitos Donbassin puolustajista ja näistä mainareista, kaivosmiehistä, rakennettiin pataljoonia, ja niistä täällä oli patriootteja, liikemiehiä, ei oligarkkeja, mutta paikallisia liikemiehiä, jotka osti aseita ukrainalaisilta varikoilta, ja niitä saatiin sotasaaliksi ynnä muuta. Mutta se, että
se itsenäisyysliike lähti niin kuin voimakkaana antimaidan liikkeenä, ja silloin Venäjän ei tarvinnut sotilaallisesti puuttua tilanteeseen. Eli tämä Donbas on suojellut Venäjän, Ukrainan ja Venäjän välisestä sodasta. Tämä puskurivyöhyke on sitonut Ukrainan omaan sisäiseen konfliktiin, ja silloin se on tarkoittanut sitä, että Ukrainaa ei ole pystytty sotkemaan suoraan sotaan Venäjän kanssa. Joo, tämä on kyllä niin monimutkainen itselle ihan niin kuin maallikkona tähän aihealueeseen niin kuin yrittää pysyä kärryillä, mutta todella erittäin mielenkiintoinen ja näkökulmaa, mitä tosiaan joo, ei ole kyllä hirveästi Suomen valtamediassa näkynyt. Mä mietin, että tässä vaiheessa voisi ehkä kysyä tämmöisen, tosiaan eilen olit Levelillä, mä voin linkata sen jakson, teillä oli monia eri pointteja, Tapsa toi siitä, että miksi niin kuin tämmöistä nyt Venäjä esimerkiksi, että miksi siellä on sotaharjoitukset nyt ja miksi sitä yritettäisiin saada tähän sotaan mukaan jne. Niin mä näin yksi tämmöinen, mä annan kreditin tässä Janne Pohjola, mä en tiedä mitä kautta mä näin tämmöisen hänen niin kuin analyysin tästä asiasta, ajattelin sulta kysyä. Mä dikkaan Janne Pohjolaa niin kuin siis todella asiallinen FB-blokkaaja, että yksi parhaimpia FB-kirjoittajia niin kuin, että ehdottomasti. Niin, mä ajattelin kysyä, koska hän oli tässä, niin kuin olisiko se tänään just postannut tämmöisen niin kuin ajatuksen tästä. Mä siis ihan maallikkona tässä kommentoin, että Ukraina olisi niin kuin USA:lle hyödyllisempi Venäjän valtaamana. Eli hän niin kuin kirjoittaa tässä, että Donbassissa teeskennellään sotaa, Valko-Venäjällä isoja muutoksia. Ukraina on rullattu kuiviin valtavissa veloissa ja valtiona konkurssin partaalla. Maa on pysynyt pystyssä lähinnä loputtomalla velanotolla USA:n ja EU:n lahjarahalla ja aseilla. Että Ukrainan teollisuus vanhentunut jne. Ja sitten USA on jo käytännössä vetänyt itsensä ulos Ukrainasta, eikä se aio myöskään joukkojaan lähettää maahan. Eli tässä oltaisiin niin kuin, periaatteessa tämä on pitkä kirjoitus, mutta jos mä menen tähän pointtiin, mun käsittääkseni idea olisi, että yritettäisiin niin kuin, tehdä semmoinen provokaatio, että koska Ukraina, että sitä ei edes haluttaisi, niin kuin, että USA joutuisi sitä rahoittaa tai auttaa, niin se USA olisi niin kuin, ja länsi siinä pisteessä, että se haluttaisi vain jättää ja siitä olisi niin kuin hyödyllisempää, että saataisiin niin kuin Venäjä se niin kuin valtaamaan, jos mä nyt tämän käsitin oikein. Ja tämä olisi niin kuin tämmöisen niin kuin provokaation syy hänen mielestä. Niin mitä sä olet tästä mieltä? Kyllä mä yhdyn moneltakin osin. Ja just se, että syötetään idäkarholle, niin sehän on se Suomenkin suurin riski, että näin tulee käymään. Ja siitä otetaan sitten irtopisteitä vaan niin kuin lännen sisäiseen vahvistamiseen ja ikään kuin osoittamalla ulkoisia uhkia. Et kyllähän tässä on ollut viime torstaista lähtien selkeä tendenssi siihen, että Venäjää pakotetaan tähän interventioon täällä ja niille ei anneta mitään vaihtoehtoja. Kuvitteellista sotaa täällä ei ole. Mulla koti tärähtelee ja täällä kuolee ihmisiä siviiliuhreja, koko ajan tulee kanuna, ja siellä on kovat taistelut käynnissä koko rintamalinjan pituudelta, että mistään leikistä tässä ei ole kysymys, mutta Yhdysvalloille nehän on epäonnistunut tässä Ukraina-projektissa jonkun karmeasti jo, niin sehän ne ei onnistunut silloin 2014 saavuttamaan niitä strategisia tavoitteita Ukrainassa, eli saamaan Sevastopolia eikä Venäjää tähän, niin jos ne nyt saa sitten vihdoinkin tavallaan sen Venäjän jollain tavalla niin kuin interventiolla tänne, niin ne pääsee itse kuin omasta ongelmasta, ja sitten ne taas Putin saa siivoa sotkut, mutta sehän nyt ei ole ensimmäinen kerta, kun Venäjä siivoo lännen sotkuja jossain, mutta se, että saisivat itse joskus sotkuja siivoilla, mutta se on hyvin tämmöinen niin kuin kyyninen se lännen suhtautuminen. Ja kyllähän Zelenski tuossa joutui myöntämään alkuviikosta viime viikolla, että niin kuin se näki niissä lausunnoissa, että se oli ihan hämmentynyt siitä, että lännellä ei ole minkäänlaista kunnioitusta Ukraina kansallisiin intresseihin, ja just se sotapaniikin lietsominen ja evakuoinnit ja kaikki, niin Ukrainahan otti turpaa $1 miljardia päivässä näistä sodalla pelottelusta ja muusta, ja päinvastoin Zelenski oli niin kuin huutamassa, että rauhoittukaa, että hän tuhotte meidät tuolla paniikin lietsonnalla. Ja nyt sitten niin kuin
kun se ei mennyt niin kuin länsi olisi halunnut, eli ne oli syöttämässä Ukrainaan niin kuin Venäjän lapaa, niin sitten käynnisti näillä palkkasotilailla nämä järjettömät provokaatiot, kaikki ne, ja jopa Venäjän alueen pommittamista, niin onhan se selvää, että ei Venäjä tämmöistä pelleilyä kauaa kato. Tämä on kuitenkin jatkunut 8 vuotta, ja täällä on suoritettu kansanmurha. Venäläisen väestönosa kansanmurha. Miten nyt, mä en ole seurannut, että miten tällä hetkellä just nyt, niin sä oot varmaan seurannut länsimedia tai vaikka Suomessa Yle, Ilta-Sanomat, Helsingin Sanomat, miten tästä länsimedia tällä hetkellä, niin kun, mitä on uutisoitu, mä en ole hirveästi sitä seurannut, sitten plus sitten, että nyt tuossa vähän niin kuin mainitsitkin, että mitä siellä tällä hetkellä just tapahtuu, sanot, että siellä on jo vähän niin kuin sota käynnissä, niin sun perspektiivistä, ketkä siellä sotii tarkalleen tällä hetkellä ja miten, ja mitä sä luulet, että tässä tulee käymään? No tällä hetkellä täällä sotii nämä oligarkkien pataljoonat ja sitten Donetskin ja Lukaskin kansanarmeijat, ja ne käy katkeraa taistelua monella rintamalohkolla tällä sekunnilla. Siellä on tankkitaistelut on käynnistynyt Gorlokkassa, ja niin kuin kerroin tosiaan, täällä rintamalinja on niin kuin todella elää, ja täällä kanona paukkuu, että kun mä TV-studiosta lähdin ulos, niin bum bum bum, koko kaupunki jyris. Niin on se, että nyt tässä niin kuin se, sitten tämän jos Putin nyt sitten tekee sen päätöksen, tuosta jo tulee vähän, että se olisi tehnyt sen päätöksen, mutta jos tunnustetaan nämä tasavallat, niin silloinhan nämä tasavalloilla on mahdollisuus pyytää Venäjältä turvallisuustakuita. Ja silloin se tavallaan, kun antaa sen laillisen oikeuden Venäjälle tulla auttaa meitä. Ja sehän on tietysti se asia, mitä tässä on 8 vuotta odotettu, että Venäjä tulisi ja lopettaisi tämän mielettömyyden. Tännehän ne tulee sitten kukitettuina, ja täällä ihmiset itkee ilosta, ja sitten tulee valtavat bileet, jos Venäjän armeija vihdoin tänne tulee. Tätä piinaa on nyt jatkunut, ja kansanmurha on jatkunut ihan ylikauan. Mutta toistaiseksi rintaman vastuut on edelleen paikallisilla, ja toivottavasti saavat äkkiä apua. Ja tietysti se mulle itselleni on se, että odottaa vain, koska kuulee roottoreiden loklatuksen, kun niin alligaattorit tulee idästä kohti länttä, ja sit se on nimittäin meidän rauhan ääni, että jos ne Venäjän armeijakunta käynnistää operaatio, niin se on sodan loppu sitten, että se on 8 vuoden piinan loppu. Miten lännessä sitten tällä hetkellä uutisoida? Onko Jenkeissä uutisoitu sitten että Venäjä olisi niin kuin provokaattori ja Venäjä olisi jo ampunut tai tehnyt laukauksia? Niitä kiinnosta totuus, eikä niitä kiinnosta se, että niin kuin ymmärryttää sitä, että Donetsk ja Lugansk on ihan, me ollaan niin kuin itsenäisiä oltu koko ajan. Ja se kun ne haluaa myöntää sitä suurta valhetta, että ei tämä Venäjä ja Ukrainan välinen konflikti, siitä voi tulla. Sen takia siitä on nyt varoitukset ollut, että Venäjä saattaa tehdä intervention, eli niin sanotusti hyökätä Ukrainaa. Mutta nyt kun torstaina, sitten kun nämä etulinjan pataljoonat avasi tulen, läpi rintamalinjan, niin eihän suomalaisille kerrottu sitä, että Ukraina on avannut tulen kaikki 15 eri alueella, ja murkulaa tulee kaikkialla, ja se vasta sitten siinä vaiheessa, mutta se on ollut tässä näiden vuosien aikana useinkin. Kurone on ihan hiljakseen, se ei kerro mitään, kun lähtölaukaukset paukkuu. Ja sitten Kurone alkaa kertomaan sitten, kun 2 päivää menee siitä, ja sitten kun alkaa Donetskin ja Lugaskin puolustus alkaa ampumaan takaisin, niin sitten ruvetaan itkemään, että eikö ne venäjämieliset pommittaa meitä. Mutta eikö se kerro ollenkaan sitä, että nyt me avattiin tuli sieltä Ukrainan linjoista, ja nyt me jäädään odottamaan. Eli toihan on se suurin valhe. Ton takia Kurone pitäisi pistää rosikseen ja vankilaan. Kuka on Kurone? Ja kaikki ne saatana, anteeksi, mutta ne on Luciferin palveluksessa. Ei se ole kirosana, koska se on vaan toteamista. Niin, koska ne valehtelee nämä asiat täällä, ja ne on valehdellut 8 vuotta. Ja sitten syyttää, kun mä kerron tässä suorassa lähetyksessä ja suorassa haastattelussa, ei mä tarvitse mitään käsikirjoituksia. Niin kun, ja kerron, mitä täällä fyysisesti, faktisesti tapahtuu.
Ei yhä ainutta yhteydenottoa. Et niinku, ei niitä kiinnosta totuus. Ei niitä kiinnosta yhtään. Niitä kiinnostaa se agenda. Ja esitellä ikään kuin sitten venäjämielisiä separatisteja. Mutta se on täyttä niinku pilkkaa historialle ja totuudelle. Joo, no mä voin linkata tähän tosiaan Levelin jakso, missä olikin videoita, näytit joistain tapahtumista kai ihan siltä samalta päivältäkin. Ja jos sulla on jotain muita jaksoja, missä sä oot nyt lähipäivinä ollut tai oot menossa, niin mä voin linkata niitä myös niin kuin tähän jakson alle tekstiosioon, niin voi päästä seuraamaan. Hetkinen, kuka oli siis Kuranen? Oliko se siis joku joku valtamedia tuo? Ylepropagandisti Ukrainassa. Se on kyllä, ne on niin sairaita ihmisiä, että mä en ymmärrä, miten ne pystyy nukkumaan öitään. Ne on ihan pimeitä jengiä, mutta kai niin, siis hän on Ukrainassa, Ylen toimittaja, joka on Ukrainassa. Niin. Tarkoitat? Mutta siinä on toi tiimi, ne tekee suoraa duunia ton Naton hybridikeskuksen alla, ja ne ottaa sieltä agendat, ja ne tarjoaa niille toimituksille vain ja ainoastaan sellaista materiaalia, mitä tukee heidän narratiiviaan. Ja ei se ole mitään journalismia, siinä ei ole mitään totta. Ne ei ole kertonut missään vaiheessa, sen takia me täällä on, että ihmiset saisi vähän kuulla sitä, että ei asiat menekään ihan niin kuin Hesari on printattu. niin. Joo, no tässä on todella mielenkiintoiset keskustelut. Kiitos paljon tässä vaiheessa, Janus, kiitoksia, sulle. Kiitoksia ja paljon. Mä todella haluan sanoa sulle, että mä MVL:n monta kertaa Kempen materiaalia ja todella suuren respektin. Mä olin tosi iloinen, kun sä otit yhteyttä. Tämä on ensimmäinen kerta, kun meillä oli mahdollisuus keskustella toistemme kanssa. Joo. Ja haluan kiittää kaikkia kaikista lähetyksistä ja työstä, mitä olet tehnyt Suomen kansansivistyksen puolesta. Ja mä pidän sua niin kuin rautaäijänä, ja on tärkeää, että niin kuin me sanotaan, että meitä totuudenetsijöitä riittää, että mä uskon ja luotan kansaan, mä luotan kansan liikkeen, mä luotan totuuden voimaa ja siihen, että Mikko ja minä, niin meillä on ainakin omatunto puhtaana, että me yritetään parhaamme pitää semmoinen fiilinki mulla on sun työstä, ja toivottavasti niin kuin ihmiset näkisivät ton propagandasavunverhon läpi ja lähtisi oikeasti kyseenalaistamaan, koska me ollaan kuitenkin suomalaiset, me ollaan Venäjän rajamaa ja tykkää siitä tai ei, niin venäläisten kanssa ja Venäjän kanssa me ei ole vaan opittava pärjäämään ja opittava kunnioittaa toisiamme ja toistemme intressejä ja vain ottamalla opiksemme näistä venäläisen maailman asioista, niin myöskin pystytään rakentamaan kunnollista lähialueyhteistyötä ja luottamusta ja rauhaa ja hyvinvointia. Joo, kiitos paljon. Joo, siis ehdottomasti Kempe podcasti sen puolella on ollut vähintäänkin, että eri näkökulmista on tärkeää tarkastella asioita. Se on rohkeita, se on journalismia ja mä onnittelen sua rohkeudesta. Kiitos siitä. Mites sitten ehkä tämmöisiksi viimeisiksi sanoiksi voisi kysyä, yleensä aina loppuun kysynyt, että jos sulla on joku viesti katselijoille, kuulijoille tai haluat kehottaa jotain, niin minkälaisen kehotuksen sä antaisit kaikille Kempe-podcastin katselijoille, kuulijoille? Turpatkaa globalismi, asettukaa rohkeasti vastaan, luokaa rintamalinja Suomen puolesta, Suomen perustuslain ja suomalaisuuden puolesta. Esi-isiemme perintöjen Suomen kulttuurina, kulttuurihistoriallisena elementtinä on varmasti tarpeellinen Euroopalle myös tulevat vuosituhannet, ja meidän vastuulla on säilyttää se suomalaisuus, ja nyt se on vaarassa tuhoutua näissä globalismin agendoissa, ja pysäytetään se pahuus ja koitetaan saada kappale kauneinta Suomea, ja se on se mun pyhä toive ja unelma, että voisin palata joskus Suomeen ja elää itsenäisessä Suomessa. Että sen takia mä oon täällä, mä oon paikallisten patriottien kanssa, ja nyt Putin tällä hetkellä ratkaisee, että saadaanko me elää täällä itsenäisesti. Mutta nämä on näitä asioita ja kyseenalaistakaa. Tämä, mun mielestä se totuusliikkeen aina sieltä 2000-luvun alusta niin on se, että esitetään kysymyksiä ja vaaditaan vastauksia. Jos ei niitä vastauksia rupea kuulumaan, niin sitten epäillään ja suuresti.
Joo, no näihin sanoihin hyvä ehkä päättää. Kiitos vielä kerran Janus sulle tästä jaksosta ja ei muuta kuin mennään seuraavaan Kempin podcastin jaksoon. Hienoa, että olet täällä. Laita kanavani tilaukseen, jos tykkäsit jaksosta, paina yläpeukkua. Näitä jaksoja saa laittaa jakoon sun omassa sosiaalimediassa. Ja totta kai osallistu yhteisön huikeisiin keskusteluihin. Ja nyt sulla on mahdollisuus osallistua myös sisäpiirikeskusteluihin podcastin täysin omalla sisäpiirialustalla. Linkki mukaan löytyy tosta alapuolelta. Tue samalla podcastin toimintaa, varsinkin jos uskot, että tarkastelu ja keskustelu erilaisista näkökulmista, myös haastavistakin aiheista, on sun mielestä tärkeää. Sisäpiirin alustan keskusteluissa mukana myös muita asiantuntijoita sekä jaksojen vieraita. Sisäpiiristä löydät myös paljon bonusmateriaalia sekä oman täysin privaatin suljetun Telegram-chatin. Sisäpiiristä löytyy myös kaikki muut jaksot, myös kaikki ne jaksot, jotka on muilta alustoilta sensuroitu. Lataan sisäpiiriin lisää myös jatkuvasti bonusjaksoja, jotka on tarkoitettu vain sisäpiirin yhteisölle. Näissä jaksoissa usein syvennytään joihinkin tiettyihin aiheisiin paljon syvemmälle. Myös, jos haluat katsoa kaikki jaksot aina ensimmäisten joukossa, liity mukaan yhteisöön. Eli ei muuta kuin nähdään sisäpiirissä.